Moikka kaikki! Tänään tässä koko ajan tämä kitska tässä. Niin, että mä näytän nyt minä arkisin tässä pelissä muovissa. Lemmikkipelistään. Joo, tää on yksi koira. Tää on semmonen ilkimystyyppi. Tää on se lisko, joka maksoi 700 euroa tai 600, mä en muista. Mut me mennään nyt tuolla munolla. Joo, siis tuossa on kipeänä kautta pikkisäku. Ja loppaan ehkä, kun kaikki pettää, eli kaikki kikset. En loppaa, jos lahja ei toikalta, muuten loppaan. Niinku toi tossa. Tiedättis. Mikä sen nimi on? Mä haluan tietää. Niin kun sä lähet. Tää on mun tirasta. No. Sitruunassa taas. Okay. Siis mä luen aina ääneen niiden kaikkiin. Toi on mulla. Tulkaa viettää mun huoneeseen. Okei. Eli bilehuone. Bilehile. Miksi tää mennyt nyt siihen? Ai kakkakikkari. Kakkakikkari. Oota, toitakin on kun jutun, haha. Just. Painan sitten siitä kivaa. Kyllä. Turhu launatyttö. Eläinää. Tytöillä ei oo mitään hätää. Pois. Mut pojilla on. Nice. XD. XD. Sä tässä nyt oot XD. Kisan XDD. Hyvin olkaat. Siis hyi olkaat. En muuta voi sanoa kuin hyi olkaat. Nää huulet ei sovi siihen. Eikä nää mikään. Näytät muille käyttäjille. Siis mä en tajua tätä movia, kun siis kun voi ostaa töistä vaatteita. Saanko sukkahousut? What? Sukkahousut? No ei oo sukikset. Tai siis En lopeta. Mä oon semmonen ilkuni tässä perheessä. Siis mä tein uuden leffan, sen nimi on Oikea äiti. Kysymysmerkki. Siis onko oikea äiti? Kaikki sen toissa. Kyssäri ja sitten mä oon siinä muka-äiti. En mä oo lopettanut tota. Onks tää tink? Ei kakka. Ketkä? Mennään katsomaan. Banaani.
Tää on ihan turha. Siis mä ainakaan nyt tosta ulalamme. IVG 2. Sitten aika vanha. Tod vanha. Mennään bilehuoneeseen. Kello. Mulla kello. Aika lol. Aika lol. Aika lol. Aika lol. Aika lol. Sitruunastorta. Ihan oikeesti, miksi tuosta mun itteeni? 65. Viestiä. Joonas. Joonas, voitko olla mun MSP-sisko? Ok. Ulala, se on siisti. Onko se siellä sen nimi on? Ei oo täällä. Olen antanut nimikirjoituksen Spinulle. Moikka. Moi. Sun nyt ihan näkee. Olen antanut nimikirjoituksen. Tämän antaisi sinulle Samea 1010 miljoonaa. Olen antanut. En koska. No mä vaan mietin mun loppaamista. Onko lisä? Lala. Älkää öljyskö. Miten pystyy loppaa? Ja tää vaan. Jättää vaan tyypin. Okei. Sepä kissanainen. Aika oudo.
Että. No, tässä oli se video. Maida!